Mä oon Ilmari Hiltunen ja työskentelen väitöskirjatutkijana Tampereen yliopiston KOMET-tutkimuskeskuksessa. Ja teen siis päivittäin töitäni etänä täältä eduskunnan kirjaston tutkijasalista käsin. Ja mun väitöstutkimuksen aihe on suomalaisiin toimittajiin kohdistuva ulkoinen vaikuttaminen. Eli mä oon laajasti kiinnostunut kaikista semmoisista tavoista, jolla suomalaisiin toimittajien journalisteihin ja journalismin autonomiaan pyritään puuttumaan ulkopuolelta sellaisella tavalla, joka pitäisi pystyä journalistietiikan mukaan torjumaan. Eli mä en tarkastele tämmöistä niin kuin standarditarjontapuolen PR-toimintaa, mihin kuuluu kaikki tämmöiset lehdistötiedotteet ja infopaketit ja lehdistökonferenssit ja vastaavat. Nämä mä oon raakannut ihan tutkimuksesta suoraan pois. Eli mä tarkastelen semmoisia, jotka pyrkii aktiivisesti menemään sinne journalistisen päätösvallan alueelle. Ja jos puhutaan, että mikä ero on journalismilla ja viestinnällä, niin kyllä mä käsittelen journalismia tämmöistä, niin kuin, että sillä on tämmöisiä hyvin klassisia journalismin ominaisuuksia, jos puhutaan, niin autonomia, itsenäinen eettinen harkinta, sitten että se edustaa tällaista niin kuin yleistä julkista etua ja on tietysti faktapohjasta. Ja viestinnältä yleensä puuttuu joku näistä, viimeistään niin kuin se, että se ei pyri tämmöiseen niin kuin yleisen edun ja demokraattisen edun edistämiseen, vaan jonkun tietyn sen viestien osa-intressin edustamiseen. Eli tavallaan kyllä niin kuin journalismin ja viestinnän pystyy helposti erottamaan tarkastelemalla ihan tämmöisiä klassisia ominaisuuksia. Varmasti journalisteihin on pyritty puuttumaan. Ja se on ollut keskeinen osa journalistin työtä, se tavallaan oman autonomian suojelu. Mutta siitä on itse asiassa tehty hyvin vähän tutkimusta Suomessa. Et ylipäätään on ollut vähän semmoinen tendenssi, että se on tämmöisissä demokraattisissa ja vakaissa länsimaissa nähty. Että se on vähän semmoinen niin kuin itsestäänselvyys, että sitä ei ole nähty kauhean merkittäväksi selvittää. Eli tavallaan mä oon joutunut itse luomaan hyvin paljon sitä tutkimuspohjaa. Nyt vielä, kun tähän on tullut tämmöisiä uusia elementtejä, just esimerkiksi verkkoympäristön, ylipäätään viestintäympäristön fragmentoimistumisen ja muuttumisen myötä, niin mä oon itse joutunut luomaan hyvin paljon sitä tietopohjaa. Että usein kysytään sitä, että onko se lisääntynyt, onko se muuttunut, millä tavalla, niin mun täytyy sanoa, että hyvin usein vastaus on se, että mä en voi oikeastaan sanoa mitään varmuudella, koska sitä aikaisempaa tutkimuspohjaa ei ole. Sitten kun pystytään tekemään semmoisia fiksuja vertailusarjoja, niin sitten voidaan sanoa jotain muutoksesta. Mutta kyllähän se esimerkiksi verkkoympäristö selvästi on tuonut siihen tämmöisiä uusia haasteita ja ongelmia. Tämä mun tutkimus on niin sanottu mixed methods-tutkimus, eli mä yhdistän sekä määrällisiä että laadullisia tutkimusmenetelmiä, ja osaltaan tämä on olosuhteiden pakosta. Juuri kun aikaisemmin puhuin siitä, että sitä aikaisempaa tietopohjaa ei ole, niin ylipäätään isoilla määrällisillä menetelmillä pyritään selvittämään, että no, kuinka yleistä tämä on, millaisia kokemuksia journalisteilla on tämmöisessä isossa mittakaavassa. Että mulla on kaksi kyselytutkimusta, toisessa noin 900 vastaajaa ja toisessa noin 500. Eli sillä pyritään hakemaan sitä, että kuinka yleistä tämä on. Ja sitten mulla on 31 laadullista haastattelua suomalaisten journalistien kanssa ja pyritty valitsemaan journalisteja mahdollisimman laajalla skaalalla erilaisista välineistä, työskentelee eri aihealueiden parissa, erilaisia työkokemuksia ja näin. Ja tällä pyritään tavoittamaan sit sitä laadullista ulottuvuutta, eli niitä kokemuksia ja sitten mahdollisia selityksiä sille, että miksi ne määrälliset tulokset näyttää siltä, kun ne näyttää. Johtuu ehkä siitä, että nykyään varsinkin tuommoinen niin kuin kansainvälinen aineisto on tosi hyvin saatavilla verkosta, ja pyrin myös siihen, että mahdollisimman paljon työskentelen niin kuin digitaalisesti ja paperittomasti, mutta sitten tämä on toisaalta tarjoaa sen edun, että kuitenkin paljon semmoista aineistoa, varsinkin vanhempaa kotimaista kirjallisuutta, niin ei ole saatavilla muuta kuin paperiversioina, niin sitten ne on tavallaan helposti käden ulottuvilla. Että kyllä tämä sillä tavalla on tosi edullinen. Ja sitten on tietysti tämmöisiä erikoistapauksia, joitain tämmöisiä väitöstutkimuksia, jotka on tehty kauan sitten, ja niistä saattaa olla ihan niin kuin muutamia kappaleita olemassa, niin niihinkin pyrin jossain vaiheessa tutustumaan sitten laajan kirjallisuuskatsauksen yhteydessä.
kyllä mä pyrin siinä analyysissä menemään niin kuin hyvin, hyvin käytännön tasolle, että tietysti niitä vaikuttamisen tapoja on tosi monia ja ne muuttuu jatkuvasti. Ja nyt jos puhutaan, niin kuin vaikka verkkoympäristö on tuonut semmoisia uusia mahdollisuuksia, mutta siis näitä voidaan jakaa hyvinkin niin kuin erilaisiin typologioihin, mutta lähtee ihan siitä, että onko vaikuttaminen fyysistä. Tietysti fyysinen väkivalta on harvinaista, mutta myös niitä tapauksia on Suomessa. Ja tavallaan sit kaikki tämmöinen fyysisessä tilassa tapahtuva työn häirintä vastaava. Sit on ei-fyysinen häirintä, kaikki sanallinen painostus vastaava. Ja sitten myös tämmöinen, että pyritään esimerkiksi nyt uutena niin tämmöinen niin kuin tietomurrot tietoverkkojen kautta tapahtuva häirintä, institutionaalinen painostus tai häirintä, pyritään osallistamaan yhteiskunnallisia instituutioita, haetaan niin kuin oikeuslaitosta, poliisia, tehdään jotain virallisia kanteluita ihan niin kuin painostustarkoituksessa. Ja sitten tietysti taloudellinen vaikuttaminen. Tuloksissa tuli semmoisia avovastauksia, että esimerkiksi tämmöisten itsenäisten niin kuin verkkosivustojen ja lehtien ylläpitäjät saattaa saada ulkomaisilta nettikasinoilta tämän tyyppisiä, että maksamme sen ja sen, kunhan julkaisette tämän meidän tekemän jutun ja näin. Eli tavallaan tämä kuvaa just sitä, että niin kuin vanhat keinot voi saada uusia muotoja ja sillä tavalla niin tätä kenttää on mielenkiintoista seurata, kun se on jatkuvasti tavallaan tietynlaisessa käymistilassa. Meidän pientä tutkijayhteisöä voisi ehkä osallistaa ja hyödyntää vielä enemmän, että luultavasti siellä on monta semmoista henkilöä, jotka ihan mielellään kertoisi omista tutkimuksistaan ja tutkimusaiheistaan. Ja sitten tietysti täällä kirjastossa varmaan on kävijöitä, vaikkapa joita ne voisi kiinnostaa, niin tämmöistä, että luultavasti se otettaisiin ihan hyvin vastaan, jos pyydettäisiin osallistumaan. Usein sen yhteydessä, kun puhun tästä mun tutkimusaiheesta, niin mä korostan sitä, että vaikka mä tutkin hyvin konkreettisesti journalisteja ja journalismin käytäntöjä, niin loppujen lopuksi kun mennään isolle yhteiskunnalliselle tasolle, niin tämä kytkeytyy ylipäätään demokratiaan. Ja tässä on kyse loppujen lopuksi yleisön oikeuksista ja äänestäjien oikeuksista. Eli kun pyritään vaikuttamaan journalisteihin, pyritään hiljentämään journalisteja, pyritään jotenkin ohjaamaan sitä journalismia, niin lopullisena kärsijänä on itse asiassa yleisö ja se yleisö, joka ei saa sitä journalismin välittämää tietoa demokraattisen päätöksenteonsa tueksi. Eli laajemmalla yhteiskunnallisella tasolla tämä kytkeytyy niin kuin jokaisen kansalaisen viestinnällisiin oikeuksiin. Eli että vaikka askarrellaan tämmöisten ammatillisten asioiden parissa, niin nämä yhteydet on sitten loppujen lopuksi tosi isoja siihen yhteiskunnalliseen todellisuuteen. Eli kannattaa pitää se mielessä.